Vein sun nenän. Porokaa, sillä on nenä! Sun täytyy auttaa, mun kravatti on ilkeä, saako tappaa mut? Ole kiltti, äläkä satota mua. Hei parkkimittari. Heipä hei. Hei jätkä, haista mun kukkaa. Hei jätkä, mitäs? Ai, mikä vittu sua vaivaa? Auttakaa joku, minut yritetään ryöstää. Minä pelastan sinut. Tammivoimat päälle nyt! Kuole peruna. Jam. Miksi teit tämän? Minulla on vaimo ja perhe. Kipu on liikaa. En kestä tätä. Voi ei, mitä olen tehnyt? Kerro lapsilleni, että rakastan heitä. Isi. Hei, arvas kuka on homo? Sinä? Hei, come on!